Kullo ekka bhela shantiyen Idi deke filla duwan enawa brantiyen Waike namaya ganin devani lachuwe Smoky mataka nadda rasa machuwe Ado sirida manta pannanne Kun koheda pa apiwa allanne Radagatna safety ekai maru wenne Getu kandagena misine maatu wenne Mama sape inne eka mage mostere Film eka maga meka tamai postere Mister danna kauru tiya ganna kontere William dalla ate danna bordere Chain pannan kerkenne tehi bala balle mullu allan panna ko mulle punchi boralle Irula panne basso tenne gedera amuwen Kohe giya nabotinne dahatare kanuwen Rata pilli wage town eka madde kerkenne Gasse ko kada barra gillene Amberenne charta pehadilli wasi balrane Alla benne mantra danna kollo tikka jaltar ballin galla benne Noveva nastika, me käsi bahina lanssi kääni sudu malkaati Apegini avi supra, koppia kilti vota suluen pähätuva Udeke prourti, kamavadeina junit vähällä viljantala viirellä Maarajaata rupeni ave mamane hiemen rusteja 44 smoky order lain vela perillä J9 Jen panala name ulot rannalla Api jakkunta kukku peue kokku pennalla Olada kanti tämme vatto paina vatte mallilla Lämperi hantenu kirja kuppala Topita lakeja vanava malkaanti muija vennalla Kollo maalu vannaa bomba jakada moroku kaapaale Peena turin kamia tola godak charita aakaase Täällä vahalla aave nää tuolla vaaranne Naasume kääni nämillä kooskääli vatatunne Tuupakkee kalma väkillä mäkä valiava taarevehillä Vakata mamani ädeku kona sellamme bara vaakevällä Kanje häkin mama välue ilmanaata vaatetekla Perävärätit kanan palalla tuussena martanen vähän Lakia Remix.